On se nykyään tämä... Näin... Korona-aikaan, kun... Tää työntekokin on... Kaikki pitää täällä... Netissä näin pyytellä. Mitä nyt tapahtuu? Halo, halo, Pete täällä. Pete Perähiki ja terve. Halo, älä paina sitä ruutua. Halo. Halo, halo. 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 No miten niin. Tämä, kun tämä sanoo, että WhatsApp-puhelu? No WhatsApp-puhelu. Niin, miten se WhatsApp-puhelu toimii? No, se on justi tämmöllä lailla toimii, niin kuin vastasit siihen. Ihan niin, niin ihan sama. Ihan normaali puhelu. Joo, kyllä, kyllä. Ei mitään muuta kuin aloita mä palaveri. Tarvitseeko painaa mistä? Ei tarvi painaa mistä, älä paina. Kuuletko? Mitään. Kuulen, kuulen. Kuulet? Kuulen. Äläkä tuu sitä ruutusta läpi. Ei tarvi huutaa. En huua. Huuatpa. Joo. Ai tällä WhatsAppillako voi soittaakin? No kuule, voi ihan soittaa. Kyllä, joo. Kyllä. No niin. No, joo. Aloitetaanpa palaveri. Aloitetaan, aloitetaan.